Moron! Joo, nythän ois tää projekti tän katoksen kanssa nyt edennyt siihen vaiheeseen, että meillä olisi nyt tää runko pystyssä ja mä siihen arvioin tossa viime perjantain, kun mulla kävi kaveri tossa takymetrin kanssa katsomassa noin peruskivet paikalle, että kyllä se viikkoa se runko kahdestaan pystytetään ja nyt se alkaisikin olemaan sitten siinä. Mä siinä noin ensimmäiseen seinään noita juoksuja sainkin jo paikalle, että se alkaisi olemaan niinku periaatteessa peltejä vailla ja seuraava täytyisi sitten tehdä ennen kuin sitten pellityksen jälkeen sitten rupeisi vääntämään noita kattoruoteita paikalleen. Mut joo, tämähän on sinällään, tää oli aika loppupeleen helppo projekti ja tosissaan ihan omin voimin se sinne nyt sitten pystyteltiin. Me tuolla länkkärillä nosteltiin noin kaikki paikalleen. Se oli aika hilkulu. Sinne jäi joku sellainen varmaan 20-30 senttiä pelivaraa. Mulla on tuohon länkkäriin tollain suursäkki puomi tonne takapäähän ja sillä saa siihen sen about metrin verran ylimääräistä sitten ulottuvuutta ja se oli kyllä ihan hilkulle, et ei yhtään lyhkäisempi se ei olisi passannut olla, muuten tää ei olisi onnistunut tää projekti ja muutenhan tää on mennyt kyllä ihan suht maltillisesti. Toi nyt on ainoa ton nosturin kanssa on saanut vähän temmuta, se on tosissaan tollain aika vanha ja elämää nähnyt keniä. Siinä oli pikkusen probleemia ton polttoaineen syötön kanssa, kun mä siihen viime syksynä vaihoin siirtopumpun, kun se antautui ja se ei tosissaan meinannut lähteä sitten millään käyntiin ja viksuna ja vilmaattisena sitten painoin paineilmaa yläkautta tonne tankkiin, että sinne tulisi vähän ylipainetta ja no sehän hörähtikin kyllä sitten käymään, mutta siihen kävi sitten sellainen homma, että kun siellä on varmaan alusta alkaen ollut putsaamatta toi tankki tai sitten missään kohtaa kukaan vaivautunut putsaamaan, niin siellä on sitten ihan järjetön määrä moskaa siellä tankissa ja nehän sekoittu sinne ja mähän sitten tyhjäsin ja putsailin ton tankin ja laskin sieltä pari kertaa löpöt läpitte ja edelleenkin sieltä tuntuu irtoavan sit tavaraa, että mä oon ton suodattimen siihen nyt. Onko mä siihen nyt 2 kertaa sen jo vaihtanut ja se alkaa taas olemaan sen näköinen, että sen voisi kohta taas vaihtaa. Ja jottei tää sitten ihan liian helpoksi menisi, niin eilen illalla sitten tossa kävi semmoinen, mä olin tuolla seinää värkkäämässä, niin siitä hävisi sitten toi kääntö toiseen suuntaan ja sitäkin tovin siinä ihmettelin, että mikähän tässä nyt oikein voisi olla, että kun katkaisijas oli kaikki johot paikallaan ja tosissaan kun käännön katkaisija paino, niin pääventtiili niin kuin aukesi tuolta, että se oli toi varsinaisen toiminnon venttiili, mikä siellä ei sitten pelannut ja siellähän oli sitten syykin löyty, kun tuolla menee toi korin ohjauksen johtonippu ja siellä on joku kotikutosähkäri joskus tehnyt jotain ja kaikki liitokset, siis ne on jatkettu nuo johdot ja ne liitokset on tehty sitten ihan latta-apikoilla sinne ja aikani perkailin sitä ja no sieltähän löytyi sitten irronnut liitos, että vika ei ollut mitenkään iso, mutta sitäkin kiusallisempi. Mut joo, tosissaan seuraavan olisi ohjelmassa tosissaan toisen päädyn puutavaran kiinni lyömiin ja ajattelin mä ton etuseinän, jos mä sen vääntäisin tossa samalla ja varmaan noin niinku räystään puoleen sit kattoruoteet paikalleen ja sen jälkeenhän siinä pääsisikin sitten pellittää noita seiniä sitten ja
sen jälkeen kattoruoteet kiinni ja sen jälkeen vois vaikka pellittää katon. Ton mä ajattelin ton takaseinän, mä ajattelin, että sen mä jätän niinku viimeiseksi sitten tossa, kun se helpottaa tot katon asentamista, kun tosta pääsee korin kanssa läpitte tonne toiselle puolelle, että saa ton alareunan niinku kohdilleen siinä, mutta eihän siinä tältä erää. Muuta kuin jos kiinnostaa, niin pistä kanava seurantaa ja katsotaan taas seuraavalla kerralla, mihkä nämä hommat etenee. Ei muuta kuin moro!